Mä kerron teille nyt, mikä Liike Nyt on. Liike Nyt haluaa järkeä politiikkaan. Eli Liike Nyt haluaa olla järjen ääni. Miksi olen mukana Liike Nytissä? Sen takia, että Suomen politiikka tarvitsee nyt muutosta. Me tarvitaan puolue, joka ajaa Suomen etuja, eikä vain oman puolueen kannatuslukuja tai oman puolueen ideologiaa. Liike Nyt on yrittäjien ja työntekijöiden puolella. Kun yrittäjät menestyy, niin silloin on työntekijöilläkin hyvä olla. Mä oon tosi tyytyväinen siitä, että mä oon mukana Liike Nytissä. Liike Nyt on jotain ihan uudenlaista. Uusi tapa tehdä politiikkaa. Toisin kuin normaalit puolueet toimii, niin me oikeasti lähdetään kuuntelemaan, mitä kansalaiset haluaa, ja toteutetaan yhdessä asioita, jotka on meidän koko tulevaisuuden kannalta erittäin tärkeitä. Liike Nytissä päätetään asioista yhdessä, eikä pienessä piirissä, niin kuin perinteisissä puolueissa tehdään. Kaikki saa olla mukana päättämässä. Mä lähdin liikkeeseen mukaan, koska mun mielestä tarvitaan semmoinen kanava, josta ihmiset voi saada tietoa poliittisesta päätöksenteosta, vaikka ne ei olisi siitä hirveän kiinnostuneita tai aktiivisesti mukana siinä. Ihmisten pitää myös saada päättää sellaista asioista, jotka vaikuttaa niiden arkeen ja elämään. Liike Nyt on järkevä kansainvälinen. Liike Nytissä ei jahkailla, vaan tehdään päätöksiä. Liike Nyt idea on selkeä. Jos tehdään ihmisille helpoksi osallistua politiikkaan, niin ihmiset osallistuu politiikkaan. Ja kun ihmiset osallistuu politiikkaan, politiikasta tulee parempaa. Ihmiset sitoutuu niihin päätöksiin, saadaan lisää keskustelua, niin Suomesta tulee huomattavasti parempi yhteiskunta olla, elää ja yrittää. Liike Nyt on järjen ääni, kun muut huutavat tunteella, me huudetaan järjellä. Me puhutaan suoraan, mutta ei olla ilkeitä eikä liioitella kohtuuttomasti. Mä oon mukana Liike Nytissä sen takia, että se on mun mielestä tuore tapa tehdä politiikkaa. Se on ikään kuin demokratian joukkoistamista, missä pääsee ihmiset suoraan vaikuttamaan päätöksentekoon. Ja ehkä tällä tavoin niin kuin politiikka tulisi myöskin lähemmäksi ihmistä. Me ollaan itsenäisiä. Me ei olla SAK, me ei olla NTK, me ei olla EK, me ei olla ympäristöjärjestöjen talotusmuodossa. Me pystytään tekemään itsenäisesti päätöksiä. Mä oon mukana Liike Nytissä sen takia, että demokratia tarvii avoimuutta ja että se on osallistavampaa. Se, että ihmiset saa vaikuttaa siihen poliittiseen linjaan, mitä tehdään arkipäivässä, niin on tosi tärkeää. Eikä vaan niin, että vaaleilla annetaan mandaatti moneksi vuodeksi eteenpäin, jonka jälkeen poliitikot tekee sen vaalikauden, mitä niitä huvittaa, ja sitten ne taas rupeaa lupailemaan ennen seuraavia vaaleja ja pyytää uutta mandaattia. Me halutaan, että te politiikasta kiinnostuneet pääsette vaikuttaa siihen sisältöön ihan koko ajan. Ja se on pääsyy, miksi mä oon mukana. Nyt sä voit olla koko ajan mukana päättämässä. Liity Liike Nyttiin, mene nettisivulle liikenyt.fi, niin saat enemmän informaatiota meistä.